kuorma-auton ostaminen on kuljettajan tai laivaston suurin taloudellinen päätös. Mutta kuvittele allekirjoittavasi sopimus, joka takaa jatkuvat korjaamokäynnit, loputtomat korjauslaskut ja arvon, joka putoaa kuin kivi. On olemassa malleja, jotka, vaikka ne näyttäisivät kuinka houkuttelevilta jälleen myyjällä, kätkevät sisäänsä pitkän listan ongelmia, jotka voivat tyhjentää tilisi. Tänään emme kerro sinulle mitä ostaa, varoitamme sinua siitä, mistä pysyä kaukana. Sijasta 18 sijaan 1, nämä ovat ne 18 konetta, jotka voisivat olla pahin taloudellinen painajaisesi pyörien päällä. Aloittakaamme. Numero 18. International Lone Star. Aloitamme listamme todellisella paradoksilla pyörien päällä. International Lone Star on epäilemättä yksi Pohjois-Amerikan maanteiden ikonisimmista ja rohkeimmista malleista. Sen pitkä aerodynaaminen ohjaamo, jossa on kalteva ja futuristinen etuosa, huutaa persoonallisuutta kilometrien päähän. Kuitenkin tuon veistoksellisen konepellin alla monet näistä kuorma-autoista, erityisesti vuosien 2008 ja 2016 välillä valmistetut, kätkevät sisäänsä painajaismaisen sydämen, pahamaineisen Max Force-moottorin. Nämä moottorit, jotka kehitettiin päästösiirtymäkauden aikana, saivat niin negatiivisen maineen, että ne käytännössä tuhosivat Internationalin uskottavuuden suuren kokoluokan moottorisegmentissä. Ongelmat ovat pitkä lista. EGR, pakokaasujen kierrätysjärjestelmät, jotka ovat alttiita tukkeutumaan ja vikaantumaan, korkeapaineiset polttoaineen ruiskutussuuttimet, joiden käyttöikä on katastrofaalisen lyhyt ja joiden vaihtaminen on erittäin kallista, sekä krooniset lämmönhallintaongelmat, jotka johtavat ylikuumenemiseen ja oheisvaurioihin. Lone Starin ostaminen Max Force-moottorilla on kuin ostaisi poikkeuksellisen kauniin maalauksen, jonka kehykset ovat termiittien syömät. Se saattaa toimia jonkin aikaa, mutta lasku sen mekaanisen ytimen kunnostamisesta on niin korkea, että se voi ylittää kuorma-auton jäännösarvon. Se on ikoni, jolla on ongelmallinen sydän, muistutus siitä, että voittava muotoilu ei voi pelastaa viallista suunnittelua. Numero 17. Freightliner Business Class M2. Freightliner Business Class M2 on lukemattomien alueellisten jakelulaivueiden ja kunnallistekniikan selkäranka Pohjois-Amerikassa. Se on yleinen, näennäisesti vankka ja täyttää tehtävänsä. Mutta kysy keneltä tahansa merkkiin erikoistuneelta veteraanimekaanikolta, niin hän mainitsee huokaisten sen akilleen kantapään, sähköiset aaveet. Nämä kuorma-autot ovat olleet tunnettuja useiden sukupolvien ajan ajoittaisista ja hämmentävistä ongelmista johdotuksissa ja ohjausmoduuleissa. Oireet ovat turhautumien luettelo. Mittariston mittarit lakkaavat toimimasta ilman syytä, valot syttyvät ja sammuvat itsestään, nopeusanturien viat vaikuttavat vakionopeuden säätimeen ja vakavammissa tapauksissa tehon menetyksiin tai mahdottomiin kylmäkäynnistyksiin. Ongelman juuri on yleensä huonolaatuisissa liittimissä, jotka syöpyvät kosteudesta, johdotusreiteissä, jotka hankaavat runkoa vasten ja katkeavat tärinästä, tai elektronisissa moduuleissa, jotka sijaitsevat huonosti suojatuissa paikoissa. Näiden vikojen diagnosointi vaatii tunteja erikoistunutta työtä, eikä niiden korjaaminen takaa, etteikö ongelma ilmestyisi uudelleen jossain muussa kohdassa monimutkaista johtoviidakkoa. Siitä, minkä pitäisi olla luotettava työjuhta, tulee jatkuva päänsäryn lähde ja korjaamolasku kesken jääneistä diagnooseista ja tilapäisistä paikkauksista. Se on työkone, joka kehitti oikosulkuja omaan sieluunsa. Numero 16. Volvo FE. Euroopan jäykkien kuorma-autojen ja kaupunkijakelun markkinoilla Volvo FE on ollut merkittävä kilpailija, jota on kiitetty mukavasta ajettavuudesta ja ergonomisesta ohjaamosta. Kuitenkin monille pienyrittäjille ja laivojen omistajille tämä kuorma-auto on ansainnut lempinimen etujousituksen aikapommi. Sen etuakselin ja erityisesti jousituksen komponenttien on osoitettu olevan huolestuttavan lyhytikäisiä raskaassa käytössä tai epätasaisilla kaupunkikaduilla.
Puslat, koiranluut ja ohjausnivelet kuluvat epänormaalin nopeasti, mikä johtaa renkaiden epätasaiseen ja ennenaikaiseen kulumiseen sekä yhä epämääräisempään ja vaarallisempaan ajokäytökseen. Mutta ongelma ei lopu korjausten tiheyteen, vaan se moninkertaistuu varaosien hinnalla. Volvolla premium-merkkinä on osien hinnoittelupolitiikka, joka voi viedä hengen. Yksinkertainen etuakselin korjaussarja voi maksaa useita kertoja enemmän kuin suoran kilpailijan vastaava. Operaattorille, joka elää tiukoilla marginaaleilla, tämä yhdistelmä toistuvia vikoja ja kalliita korjauksia on matemaattinen kaava katastrofiin. Se, mitä säästettiin ostohinnassa verrattuna Mercedesiin tai Maniin, menee Volvo-korjaamolle ensimmäisen 100 000 kilometrin aikana. Se on kuorma-auto, joka muistuttaa jokaisella kolahduksella hidastustöyssössä, että laadulla on ylläpitohinta, jota kaikki eivät ole valmiita maksamaan. Numero 17. Peterbilt 320. Peterbilt 320 on legenda kaatopaikoilla, rakennustyömailla ja jätteiden keruussa. Sen matalalla sijaitseva ohjaamo ja vankka rakenne ovat ihanteellisia näihin ympäristöihin. Sen kultakaudella tämän jättiläisen suosikkimoottori oli Caterpillar, tyypillisesti 9 tai 11. Nämä moottorit olivat aikoinaan tehon ja kestävyyden synonyymejä. Tänään ne ovat taloudellinen tuomio. Caterpillar jätti maantiemoottorimarkkinat vuonna 2010. Siitä lähtien näiden moottoreiden aitojen osien saatavuus on tullut yhä niukemmaksi ja epätoivoisen kalliiksi. Ruiskusuutin sarja, vesipumppu, sylinterin kansi tai jopa yksinkertainen anturi voivat muuttua kuukausia kestäväksi aarteen etsinnäksi, ja kun ne löytyvät, niiden hinta on tähtitieteellinen. Monet korjaamot kieltäytyvät työskentelemästä niiden parissa varaosien hankinnan vaikeuden vuoksi. Tämä jättää Caterpillar-moottorilla varustetun Peterbilt 320 mallin omistajan mahdottomaan risteykseen. Joko hän sijoittaa pienen omaisuuden moottorin kunnostamiseen epäilyttävän alkuperän osilla, tai hän yrittää erittäin kallista ja monimutkaista moottorin vaihtoprosessia toiseen moottoriin, muuttaen kiinnikkeitä, pakokaasujärjestelmiä ja elektroniikkaa. Yhden tällaisen kuorma-auton ostaminen tänään ei ole työkalun ostamista. Se on mekaanisen dinosauruksen adoptoimista, jonka ravintoa ovat suurikokoiset setelit. Se on urbaani legenda, joka tuomitsee sinut riippuvaiseksi kultaisista varaosista. Numero 14. Mercedes-Benz Atego. Mercedes-Benz on nimi, joka tuo mieleen tarkan suunnittelun ja edistyneen teknologian. Ategossa, heidän keskikokoisessa jakeluautossaan, he esittelivät vuosia sitten Telligent-vaihteistojärjestelmän. Tämä oli automatisoitu järjestelmä, joka lupasi sujuvat vaihdot ja optimoidun tehokkuuden, jota hallitsi monimutkainen elektronisten moduulien, toimilaitteiden ja antureiden verkosto. Teoriassa se oli loistava. Käytännössä siitä tuli tuhansien kuljettajien painajainen. Telligent-vaihteisto on ollut tunnettu kestävyyden puutteestaan ja elektronisista aavevioistaan. Ongelmat vaihtelevat äkillisistä vaihdoista ja kolinoista, jotka tuhoavat tasauspyörästöt pelättyyn vikatilaan, jossa vaihteisto lukittuu yhdelle vaihteelle, jättäen kuorma-auton kirjaimellisesti tien päälle. Diagnoosi vaatii Mercedeksen erityisiä ja kalliita ohjelmistotyökaluja, ja korjaus ei ole melkein koskaan yksinkertainen. Usein se tarkoittaa ei vain erittäin kalliiden mekaanisten sisäosien vaihtamista, vaan myös ohjausmoduulien, joiden lasku voi nousta tuhansiin euroihin. Se, mikä myytiin kuljettajalle hienostuneisuutena ja mukavuutena, muuttui omistajalle kalliiksi korjauksiksi, pitkiksi seisonta-ajoiksi ja syväksi epäluottamukseksi mitä tahansa kojelaudassa syttyvää valoa kohtaan. Atego Telligent-vaihteistolla on klassinen esimerkki siitä, kun monimutkainen teknologia huonosti toteutettuna tai huonosti tuettuna kääntyy omistajaa vastaan kaikella voimallaan. Numero 13. Kenworth 800. Kenworth 800 on epäilemättä rakentamisen ja raskaan kuljetuksen titaani.
Sen kuva tuhoutumattomasta kuorma-autosta on monessa suhteessa ansaittu. Kuitenkin vanhan 800-mallin omistajuuteen ryhtyminen, erityisesti niiden, jotka ovat peräisin 90-luvulta ja 2000-luvun alusta, voi tuoda epämiellyttävän yllätyksen tärkeimmässä järjestelmässä, jarruissa. Monet näistä kuorma-autoista varustettiin monimutkaisilla paineilmajarrun järjestelmillä, jotka sisälsivät valtavan määrän venttiileitä, säätimiä ja kalvokammioita. Vuosikymmenten kuluessa näistä järjestelmistä tulee erittäin herkkiä. Venttiilit tukkeutuvat kosteudesta ja ruosteesta. Kammioiden kalvot halkeilevat ja ilmalinjat kehittävät lähes huomaamattomia vuotoja, jotka heikentävät tehokkuutta. Se, mikä tekee tästä ongelman lompakolle, on diagnosoinnin monimutkaisuus ja vaadittava erikoistuminen. Kaikki mekaanikot eivät ymmärrä näitä vanhoja ilmajärjestelmiä hyvin, ja huonosti tehty korjaus voi vaarantaa turvallisuuden vakavasti. Lisäksi laadukkaiden varaosien löytäminen jo vanhentuneisiin järjestelmiin voi olla haaste, mikä johtaa usein kalliisiin kunnostuksiin tai epäluotettaviin yleisosiin. Klassisen 800-mallin omistaminen voi olla unelma, mutta jos et ole budjetoinut koko pneumaattisen jarrujärjestelmän täydellistä ja erittäin kallista huoltoa, tuo unelma voi muuttua painajaiseksi ensimmäisessä jyrkässä alamäessä. Se on vankkuutta, jossa on herkkä ja vaarallisen kallis sokea piste korjattavaksi. Numero 12. Iveco Stralis. Iveco Stralis oli pitkään italialaisen merkin tarjoama työjuhta kansainväliseen kuljetukseen Euroopassa. Houkuttelevalla ostohinnalla se houkutteli monia pieniä ja keskisuuria laivueita. Kuitenkin ajan myötä yksi sana alkoi liittyä siihen sitkeästi foorumeilla ja korjaamoilla: arvaamattomuus. Stralis on ollut kuuluisa yleisestä epätasaisesta luotettavuudestaan. Kyseessä ei ole yksi ainoa katastrofaalinen ongelma, vaan jatkuva pienten vikojen tiputtelu. Jaksottaisia sähköongelmia, jotka muistuttavat Freightliner M2-mallia, epäluotettavia lämpötila- ja paineantureita, ohjaustehostimen komponenttien ennenaikaista kulumista ja taipumusta pieniin, mutta ärsyttäviin vuotoihin hydrauliikka- ja jäähdytysjärjestelmissä. Tämä johdonmukaisuuden puute aiheuttaa psykologista ja taloudellista kulumista. Et koskaan tiedä, milloin se jättää sinut tielle pikkuseikan vuoksi, joka kuitenkin vaatii hinauksen. Kaiken lisäksi Ivecon virallinen huoltoverkosto monissa maissa Italian ulkopuolella on harvempi ja joskus huonommin valmistautunut kuin sen saksalaisten tai ruotsalaisten kilpailijoiden. Tämä voi tarkoittaa pidempiä odotusaikoja korjauksille ja suurempaa riippuvuutta itsenäisistä korjaamoista, joilla ei ehkä ole kaikkea teknistä tietoa. Stralisin ostaminen oli monille veto. Ja merkittävä määrä omistajia tunsi, että tuon vedon hävisivät heidän kärsivällisyytensä ja huoltobudjettinsa. Numero 11. Mack Granite. Mack Granite on raaan voiman personoituma. Suunniteltu rakentamiseen, kaivostoimintaan ja likaisimpiin töihin, sen oletetaan olevan panssarivaunu. Mutta jopa panssarivaunuilla on heikot kohtansa, ja joissakin Granite-malleissa tuo kohta oli ensimmäisen sukupolven MD-Rive-vaihteisto. Mack, osa Volvo-konsernia, esitteli tämän automatisoidun vaihteiston luvaten Mackin kestävyyttä automaatin helppoudella. Ensimmäiset versiot olivat kuitenkin täynnä ohjelmisto-ongelmia ja mekaanisia komponentteja, jotka eivät olleet riittävän vankkoja siihen äärimmäiseen rääkkiin, jota työmaakuorma-auto saa osakseen. Kuljettajat raportoivat arvaamattomista vaihdoista, viiveistä vasteessa ja kytkinantureiden vioista, jotka aiheuttivat kiihtyvää kulumista. Ongelma on, että kun automatisoitu vaihteisto vikaantuu raskaassa työympäristössä, kuorma-auto pysähtyy täysin. Ja MD-Rive-yksikön korjaaminen tai vaihtaminen ei ole halpaa. Se on monimutkainen vaihdelaatikko, joka vaatii erikoistuneita teknikkoja, ja sen hinta voi olla tähtitieteellinen. Kuorma-autolle, jota myydään yksinkertaisuuden ja kestävyyden ruumiillistumana, oikukkaan ja kalliin vaihdelaatikon kohtaaminen on petos sen omaa filosofiaa kohtaan. Se on raakaa voimaa vangittuna monimutkaiseen runkoon, joka ei aina ymmärtänyt kuljettajan käskyjä
jättäen monet omistajat hyödyttömän koneen ja korjauslaskun kanssa, joka saattoi lähestyä kuorma-auton arvoa. Numero 10. Nissan UD Quon. Päätämme tämän ensimmäisen luvun kuorma-autoon, joka haastaa odotukset. Nissan UD Quon, erityisesti markkinoilla kuten latinalaisessa Amerikassa ja joissakin osissa Aasiaa, nähdään japanilaisen tehokkuuden ja luotettavuuden synonyyminä. Ja monella tapaa se onkin sitä. On kuitenkin olemassa piilotettu ansa, joka paljastuu vasta, kun jotain rikkoutuu. Varaosien kohtuuttomat kustannukset ja rajoitettu saatavuus niiden päämarkkinoiden ulkopuolella. Quon käyttää monia UD-merkin erityisiä komponentteja, joita se ei jaa konsernin muiden merkkien kanssa. Kun tarvitset ruiskusuuttimen, turboahtimen, moottorin ohjausmoduulin tai jopa ohjaamon osia, huomaat, että toimittajia on vain yksi, virallinen jälleenmyyjä, ja siellä hinnoilla ei ole kilpailua. Yksinkertainen osa voi maksaa 3 tai 4 kertaa sen, mitä vastaava komponentti maksaisi paikallisesti valmistetulle kuorma-autolle tai merkille, jolla on laajempi levinneisyys. Lisäksi odotusajat voivat olla viikkoja tai jopa kuukausia, jos osan on tultava Japanista. Tämä muuttaa minkä tahansa vian, oli se kuinka pieni tahansa, merkittäväksi taloudelliseksi tapahtumaksi ja pitkäksi toimintakatkokseksi. Japanilainen tehokkuus polttoaineen kulutuksessa voi kumoutua kerralla yhden ainoan korjauksen myötä. Se on kuorma-auto, joka houkuttelee sinut sujuvuudellaan ja alhaisella kulutuksellaan, mutta joka kätkee sisäänsä erittäin korkean piilotetun hinnan, jonka se perii epäsopivimmalla hetkellä, muistuttaen sinua siitä, että mielen rauhalla on myös hinta, ja joskus tuo hinta on ehdoton riippuvuus yhdestä ja erittäin kalliista toimittajasta. Jos luulet, että nuo olivat huolenaiheita, olemme vasta raapaisseet pintaa. Seuraavat 9 sijaa edustavat korkeampaa taloudellisen riskin tasoa. Tänne tulevat mallit, joissa on vakavimpia suunnitteluvirheitä, todelliset rahasyöpöt ja ne, joiden musta maine on liiankin ansaittu. Todellinen vaara lompakollesi alkaa nyt. Numero 9. Ford Cargo. Ford Cargo, erityisesti sen 2000-luvun sukupolvissa, heijasti kuvaa yksinkertaisesta vankkuudesta ja eurooppalaisesta toimivuudesta. Se oli käytännöllisen yrittäjän kuorma-auto. Mutta tuon näennäisen yksinkertaisuuden kerroksen alla jotkut näistä malleista, erityisesti Duratorque-perheen moottoreilla ja aikakauden monimutkaisella elektroniikalla varustetut, kätkivät sisäänsä täydellisen kaaoksen. Moottoriongelmat vaihtelivat toistuvista sylinterikannen tiivisteen vioista vakaviin jakopään järjestelmän ongelmiin, johtaen ennenaikaisiin suuriin korjauksiin. Kuitenkin todellinen paholainen oli elektroniikka. Moottorin ohjausyksikkö ja siihen liittyvät anturit osoittivat katastrofaalista luotettavuutta. Jaksottaiset viat, jotka sammuttivat moottorin ajon aikana, virhekoodit, joita oli mahdoton poistaa, ja hallintajärjestelmät, jotka yksinkertaisesti lakkasivat kommunikoimasta diagnostiikkaskannereiden kanssa. Yhdistelmä oli tappava. Mekaaninen ongelma paheni ja peittyi aina elektronisen vian alle, tehden diagnosoinnista painajaisen ja tunteja kestävän korjaamotyön, joka laskutettiin kullan hinnalla. Sellaisten teknikoiden löytäminen, jotka todella ymmärsivät Fordin monimutkaista järjestelmää, oli vaikeaa, ja varaosamoduuleilla, jos niitä löytyi, oli kohtuuton hinta. Se, mitä ostettiin yksinkertaisena työkaluna, muuttui mahdottomaksi elektroniseksi palapeliksi, jättäen omistajan seisovan kuorma-auton ja epäonnistuneista diagnooseista kertyneen laskuvuoren kanssa. Numero 8. Western Star 4000 tai DX100. Western Star 4900 on Pohjois-Amerikan maanteiden ikoni 80- ja 90-luvuilta. Neliskulmaisella etuosallaan ja uhmakkaalla asenteellaan se edustaa kokonaista aikakautta. Mutta sellaisen ostaminen tänään siinä tarkoituksessa, että sillä työskenneltäisiin, on itsetuhoista romantiikkaa. Nämä titaanit saivat voimansa aikakauden jättiläismoottoreista, kuten Detroit Diesel kaksitahtisista tai ensimmäisistä Caterpillareista, jotka olivat kuuluisia tehostaan, mutta myös kyltymättömästä janostaan.
50 litran kulutus 100 kilometriä kohden ei ollut epätavallista, luku, joka nykyisellä polttoaineen hintatasolla on yksinkertaisesti tuhoisa. Mutta todellinen ongelma, se joka pysäyttää, on varaosien saatavuus. Western Star 4900 mallia ei ole valmistettu vuosikymmeniin, ja monet sen erityisistä komponenteista, ohjaamon osista aina rungon ja jousituksen osiin, ovat keräilykappaleita. Niitä ei löydy tavanomaisista varaosaluetteloista. Niitä on etsittävä erikoistuneilta purkamoilta, maksettava niistä omaisuuksia tai tilattava niiden käsityönä valmistettu kopio. Jokaisesta korjauksesta tulee arkeologinen retkikunta, jolla on rajaton budjetti. Se on jokaisen klassisten kuorma-autojen rakastajan unelma, mutta sellaisen kuljetusyrittäjän käsissä, joka tarvitsee luotettavuutta ja lukuja, jotka täsmäävät. Siitä tulee janoinen titaani, joka vie sinut perikatoon, litra litralta ja osa osalta, joita on mahdoton löytää. Numero 7. Scania 3-sarja. Euroopassa Scanian 3-sarjaa, erityisesti 90-luvun tasakuorma-autoja, muistellaan lämmöllä. Ne olivat kuorma-autoja, jotka määrittivät sukupolven. Ajan kuluminen on kuitenkin ollut niille julmaa paljastaen vikoja, jotka muuttavat ne taloudellisiksi loukuiksi. Nämä mallit kärsivät galvaanisesta korroosiosta teräsrungon ja alumiiniohjaamon välillä, ilmiöstä, joka voi heikentää liitoksen rakenteellisesti ja jonka asianmukainen korjaaminen on erittäin kallista. Ohjaamot puolestaan ovat tunnettuja kippausmekanismin ongelmista. Hydraulisylinterit vikaantuvat ja lukitusjärjestelmät kuluvat, mikä voi johtaa katastrofaaliseen tilanteeseen, jossa ohjaamo irtoaa. Tuon sukupolven sähköjärjestelmät alkavat myös aiheuttaa vakavia ongelmia eristeiden ja liittimien vanhenemisen vuoksi. Vaarallista on se, että koska kyseessä on Scania, monet olettavat sen kestävyyden olevan ikuista ja maksavat suhteellisen korkeita hintoja näennäisesti hyväkuntoisista yksilöistä. Mutta oston jälkeen he huomaavat tarvitsevansa hankintahintaa, suuremman investoinnin kippausjärjestelmän uusimiseen, korroosion hoitamiseen ja johdotusten uusimiseen. Se on kunnioitettava klassikko, joka jalokiven sijaan muuttuu euroja imeväksi mustaksi aukoksi, joka kuluttaa varat loputtomiin kunnostuksiin, jotta laillinen ja turvallinen liikennöinti voisi jatkua. Numero 6. International TerraStar. International TerraStar esiteltiin nykyaikaisena kevyenä kaupunkikuorma-autona, jossa on kompakti ja aggressiivinen muotoilu. Sen luvattiin olevan ratkaisu kaupunkijakeluun, mutta tietty yhdistelmä sen mekaniikassa muutti sen luotettavuuspainajaiseksi. Monet yksiköt varustettiin International DuraStar-moottorilla, jolla oli omat luotettavuusongelmansa, ja ne kytkettiin Allisonin 1000-sarjan automaattivaihteistoon. Tämä pari osoittautui erittäin epäonnistuneeksi. Vaikka Allison-vaihteisto on vankka muissa sovelluksissa, se ei tuntunut ymmärtävän DuraStar-moottorin vääntömomentin ominaisuuksia, mikä johti rajuihin vaihtoihin, vaihteistonesteen krooniseen ylikuumenemiseen sekä sisäisten kytkimien ja momentin muuntimien ennenaikaisiin vikoihin. Ongelmana on, että Allison-vaihteiston suuri korjaus on poikkeuksellisen kallis, eikä diagnostiikka ole aina selkeää. Omistajat huomasivat ajavansa kuorma-autoa, joka yllättäen kadotti vaihteita tai siirtyi suojatilaan jättäen heidät tielle kesken jakelureitin. Näiden vikojen yleisyys ja korjauskustannukset yhdistettynä moottorin omiin ongelmiin antoivat TerraStarille maineen epäluotettavana autona, jolla on taipumus jättää omistajansa pulaan, muuttaen päivittäisen työkalun jatkuvaksi ahdistuksen ja odottamattomien kulujen lähteeksi. Turhautuminen TerraStariin ei ollut epämääräistä, se oli jatkuva ennustettavien vikojen sykli. Allison-vaihteisto, joka oli tottunut tasaisemman profiilin moottoreihin, ei onnistunut synkronoimaan DuraStarin vääntömomentin kanssa. Tämä epäsuhta aiheutti valtavaa lämpörasitusta momentin muuntimeen ja sisäisiin kytkimiin. Oireena oli kuorma-auto, joka luisti vaihteiden välillä, haisi kroonisesti palaneelle vaihteistoöljylle ja lopulta siirtyi turvatilaan rajoittaen vaihteita, kunnes ajoneuvo oli käyttökelvoton.
Diagnoosi viittasi aina vaihteiston täydelliseen kunnostukseen tai vaihtoon, korjaukseen, joka saattoi maksaa yli 1/3 uuden kuorma-auton arvosta. Yhdistettynä Durastar-moottorin omiin luotettavuusongelmiin, kuten pakokaasujen kierrätysjärjestelmän vikoihin, TerraStar menetti markkinoiden luottamuksen. Se oli kaupunkityökalu, joka ketteryyden ja luotettavuuden sijaan muuttui jatkuvaksi rasitteeksi taaten, että sen omistaja viettäisi enemmän aikaa neuvotellen korjaamon kuin asiakkaidensa kanssa. Numero 7. MAN TGA. Saksalainen insinööritaito on synonyymi tarkkuudelle ja laadulle, mutta jopa parhailla voi olla tuhoisia heikkouksia, ja MAN TGA-mallin kohdalla, joka on erittäin yleinen näky Euroopan teillä, tuolla heikkoudella on katastrofaalinen hinta. 2.8-sarjan moottorit, erityisesti tiettyinä valmistusvuosina, olivat tunnettuja kroonisista ongelmista korkeapainepumpun ja turboahtimien kanssa. Korkeapainepumppu, äärimmäisen tarkka ja tähtitieteellisen kallis komponentti, saattoi vikaantua ilman suurempaa varoitusta saastuttaen polttoainejärjestelmän metallihiukkasilla. Tämä vaati paitsi pumpun vaihtamisen, mikä itsessään voi maksaa tuhansia euroja, myös kaikkien suuttimien, polttoainelinjojen ja joskus jopa tankin puhdistamisen tai vaihtamisen. Samanaikaisesti näiden moottoreiden turboahtimien käyttöikä oli odotettua lyhyempi, ja niiden vikaantuminen aiheutti usein oheisvaurioita. Tämän syöttö- ja ahtojärjestelmän täydellinen korjaus on yksi pelätyimmistä eurooppalaisten kuorma-autojen omistajien keskuudessa sen monimutkaisuuden ja välittömän taloudellisen vaikutuksen vuoksi. Yksi ainoa tällainen tapaus voi helposti ylittää 10 tai 15 000 euroa. Se on TGA, omistajan piilevä painajainen. Tiedät, että se voi tapahtua, ja kun se tapahtuu, se on isku, josta monet pienyritykset eivät selviä. Se on saksalaista insinööritaitoa vikaantumispisteillä, jotka on suunniteltu tyhjentämään pankkitilit. Ruiskutusjärjestelmän vika MAN TGA:ssa ei ole pelkkä rikkoutuminen, se on taloudellinen katastrofi. Korkeapainepumppu, äärimmäisen tarkka osa, ei varoita hienovaraisesti. Sen vikaantuminen on yleensä äkillinen ja saastuttaa koko polttoainekierron mikroskooppisilla metallilastuilla. Tämä muuttaa monimutkaisen korjauksen logistiseksi painajaiseksi. Ei tarvitse vain vaihtaa pumppua yksikköön, joka voi ylittää 8 000 euroa, vaan on välttämätöntä puhdistaa tai vaihtaa kaikki suuttimet, korkeapaineputket, polttoainesuodatin ja usein myös tankki. Samanaikaisesti näiden moottoreiden turboahtimilla on taipumus vikaantua ja niiden vaihtaminen on myös kallista. Molempien järjestelmien vikaantuminen tai edes epäilys ristikontaminaatiosta tuottaa laskun, joka ylittää helposti 15 000 euroa. Itsenäiselle yrittäjälle tai pienelle laivueelle tämä yksittäinen korjaus voi tarkoittaa toiminnan loppua. Se on piilohinta insinööritaidosta, joka kriittisessä pisteessä osoittautui hauraaksi ja suhteettoman kalliiksi parantaa. Numero 4. Freightliner Argosy. Freightliner Argosy oli Pohjois-Amerikan pitkän matkan pystyohjaamoisten kuorma-autojen kuningas. Sen keulaton muotoilu tarjosi poikkeuksellisen ohjattavuuden ja kantavuuden. Mutta sen erottuvimmasta piirteestä, voimakkaalla hydraulijärjestelmällä toimivasta kippaavasta ohjaamosta, tuli myös sen akilleen kantapää. Ajan ja käytön myötä hydraulijärjestelmiin kehittyi vuotoja sylintereissä ja venttiileissä, mikä saattoi jättää ohjaamon jumiin kallellaan olevaan asentoon, tai mikä pahempaa, saada sen putoamaan äkillisesti, jos mäntä petti katastrofaalisesti. Tämän järjestelmän korjaukset eivät ole kalliita vain osien vuoksi, vaan ne ovat myös vaarallisia ja vaativat erikoislaitteita. Lisäksi itse ohjaamon rakenne, joka altistui jatkuville kippaussykleille ja tien tärinälle, saattoi kehittää väsymismurtumia jännityspisteisiin, erityisesti paljon käytetyissä malleissa. Näiden rakenteellisten halkeamien korjaaminen oikein ei ole pelkkää peltityötä. Se on kunnostus, joka vaatii insinööriosaamista ja voi maksaa omaisuuden.
Argosy oli nukkuva jättiläinen, joka mahdollisti kuljettajalle laajan asuintilan, mutta monet omistajat huomasivat lopulta, että unelmat tuon ohjaamon sisällä muuttuivat mekaanisiksi painajaisiksi ja 5- tai 6-numeroisiksi laskuiksi sellaisen monimutkaisen järjestelmän ylläpitämisestä, joka oli kriittinen turvallisuudelle ja auton perustoiminnalle. Argosyn kippausjärjestelmä oli sen suurin hyve ja suurin kirous. Hydraulisylinterit, jotka altistuivat tuhansille sykleille, kehittivät sisäisiä vuotoja, jotka heikensivät tehoa jättäen ohjaamon jumiin puoliväliin. Pahempaa oli männän tai korkeapaineletkujen pettäminen, mikä saattoi aiheuttaa ohjaamon rajun ja hallitsemattoman putoamisen, mikä oli valtava riski kenelle tahansa sen alla työskentelevälle mekaanikolle. Tämän järjestelmän korjaaminen ei ole pelkkä tiivisteiden vaihto. Se tarkoittaa suurten sylintereiden purkamista, kunnostamista tai vaihtamista ja monimutkaisen hydraulijärjestelmän ilmaamista, mikä on erikoistunutta ja kallista työtä. Samanaikaisesti ohjaamon rakenne, suuri alumiinilaatikko, joka on alttiina jatkuvalle vääntymiselle, kehitti väsymismurtumia kulmiin ja rungon liitoskohtiin. Nämä halkeamat eivät ole kosmeettisia, ne vaarantavat rakenteellisen eheyden. Niiden lopullinen korjaaminen vaatii erikoistunutta alumiinihitsausta, vahvistuksia ja uudelleenlinjausta, työtä, joka voi pysäyttää kuorma-auton viikoiksi ja maksaa pienen omaisuuden. Argosy muistutti joka päivä siitä, että mekaanisella monimutkaisuudella on eksponentiaalinen ylläpitohinta. Numero 3. Volvo VHD-mallit D7 moottorilla. Volvo VHD on ruotsalaismerkin raskaan työn asiantuntija, joka on suunniteltu kippiautoihin, betonimiksereihin ja maastosovelluksiin. Mutta sen vahvan ulkokuoren alla jotkut mallit, erityisesti ne, jotka oli varustettu D7-moottorilla, kantoivat aikapommia. D7-moottori sai tietyissä kokoonpanoissa ja vuosimalleissa surullisen maineen vakavista ongelmista sylinterikannessa ja jäähdytysjärjestelmän vioista, jotka johtivat halkeamiin moottorilohkossa. Halkeilleen lohkon korjaaminen tai vaihtaminen tällaisessa moottorissa on operaatio, joka pysäyttää kuorma-auton viikoiksi ja maksaa pienen omaisuuden. Tähän lisätään VHDN-etujousitus, monimutkainen ja vankka rakenne äärimmäisten kuormien kestämiseen, mutta jonka komponentit, kuten kumimetallipuslat ja nivelet, kärsivät kiihtyvästä kulumisesta työmaa-olosuhteissa. Nämä komponentit eivät ole halpoja ja niiden vaihtaminen vaatii erikoistunutta suuntausta. Yhdistelmä on tappava. Moottori, joka on altis katastrofaalisille ja kalliille vioille, asennettuna runkoon, jonka jousitus vaatii jatkuvaa ja kallista huoltoa. Rakennusalalle, jossa seisonta-aika on suoraan menetettyä rahaa, VHD näillä ongelmilla muuttuu myrkylliseksi omaisuuseräksi, koneeksi, joka tulojen tuottamisen sijaan kuluttaa katteet loputtomiin ja monimutkaisiin korjauksiin. VHD:n heikkous piilee sen tarkoituksen ja vikaantumispisteiden välisessä ristiriidassa. D7-moottorissa oli tietyissä erissä valu- tai suunnitteluvirhe, joka teki siitä alttiin lohkon tai kannen halkeamiselle, erityisesti lämpörasituksessa syklisissä työmaatehtävissä, kuten betonimiksereissä. Lohkon halkeama ei ole korjattavissa tavanomaisessa mielessä. Se vaatii täydellisen vaihtomoottorin tai suuren kunnostuksen käytetyillä lohkoilla, jotka nekin voivat olla lähellä rajaansa. Tämä työ ylittää helposti 20 000 euroa osissa ja työssä. Samaan aikaan hienostunut etujousitus, joka on suunniteltu kuormalle ja mukavuudelle, käyttää puslia ja niveliä, jotka kuluvat nopeasti rakennustyömaiden jatkuvassa tärinässä. Nämä komponentit eivät ole vaihtokelpoisia muiden Volvo-mallien kanssa, ja niiden vaihtaminen yhdessä vaadittavan monimutkaisen suuntauksen kanssa on toistuva ja huomattava kulu. VHD tarjoaa siis huonoimman yhdistelmän, mahdollisuuden katastrofaaliseen ja tähtitieteellisen kalliiseen moottorivikaan lisättynä kiihtyvään ja kalliiseen kulumiseen järjestelmässä, joka kantaa kaiken työn painon. Se on veto, jossa on erittäin huonot kertoimet. Numero 2. Kenworth K100E. Kenworth K100E on ikoninen pystyohjaamo parhaimmillaan. Sen aerodynaaminen siluetti on osa Pohjois-Amerikan kuljetushistoriaa.
Kunnostetun yksilön omistaminen on etuoikeus. Mutta yrittäminen työskennellä sellaisella tänään tai sellaisen ostaminen työkunnossa rahan säästämiseksi on todennäköisesti suurin taloudellinen virhe, jonka voit tässä liiketoiminnassa tehdä. Näiden kuorma-autojen valmistus lopetettiin vuosikymmeniä sitten. Jokainen komponentti ikkunoiden kumitiivisteistä sen vanhentuneen elektroniikan erityisiin antureihin, ilmajousituksen osiin tai jarrujärjestelmään on reliikki. Niitä ei valmisteta. Huolto ei ole enää kysymys kuorma-auton viemisestä Kenworth-korjaamolle. Se on jatkuva entisöintiprojekti. Tarvitset klassikkoajoneuvoihin erikoistuneita mekaanikkoja, jotka veloittavat premium-hintoja, ja sinun on oltava valmis maksamaan keräilyhintoja jokaisesta tarvitsemastasi osasta tai teettämään ne mittatilaustyönä. Yksinkertainen kaasuvaijeri, valojen ohjausmoduuli tai jarrujen pääsylinteri voivat muuttua kuukausien etsinnöiksi ja suhteettomiksi kuluiksi. Se on ikoni, jonka pelkkä toiminnallinen omistaminen on pohjaton aukko rahalle, ajalle ja omistautumiselle. Se ei ole kuorma-auto, se on rullaava museo, joka vaatii erittäin kalliin kuukausimaksun pysyäkseen liikkeellä. K100E-mallin tragedia on sen oma legenda. Sen ikoninen asema ei tee siitä helpompaa ylläpitää, se tekee siitä äärettömän vaikeampaa ja kalliimpaa. Jokainen järjestelmä tässä kuorma-autossa on vanhentunut. Elektroniikka, jos sitä on 80- tai 90-luvun omaisuutta. Ovien tiivisteet, lasien profiilit, tietyt johtosarjat, ilmanpaineanturit, ilmajousituksen komponentit, mikään ei kuulu Kenworthin vakiovarastoon. Sen pitäminen ajossa on ikuista etsintää purkamoilta, keräilijöiden foorumeilta ja käsityökorjaamoilta. Yksinkertainen ohjaussylinteri, vaihdekepin kytkin tai alkuperäiset valonheittimet voivat maksaa satoja dollareita ja vaatia kuukausien odotuksen. Mekaanikot, jotka vielä ymmärtävät sen vanhoja paineilmajarrujärjestelmiä ja Detroitin kaksitahtisia moottoreita, veloittavat premium-hintoja salaisesta tiedostaan. Et osta K100E-mallia töihin. Adoptoit jatkuvan entisöintiprojektin, jonka vuotuinen huoltobudjetti ylittää vaivatta minkä tahansa nykyaikaisen ja luotettavan kuorma-auton budjetin. Se on ikoni, joka kuluttaa sinut osa osalta, joita on mahdoton löytää. Numero 1. Mikä tahansa kuorma-auto, jossa on nykyaikainen Caterpillar Acert maantiemoottori vuoden 2007 jälkeen. Ja saavumme numeroon 1. Ehdottomimpaan ja tunnetuimpaan taloudelliseen kuolemantuomioon raskaan kuljetuksen maailmassa. Kyseessä ei ole tietty kuorma-automalli, vaan mekaaninen tila. Mikä tahansa kuorma-auto, olipa se Peterbilt, Kenworth tai International, joka on varustettu vuoden 2007 jälkeen valmistetulla Acert-sarjan Caterpillar-moottorilla, joka on suunniteltu maantiekäyttöön. Caterpillar jätti maantien moottorimarkkinat vuonna 2010. Päätös jätti satoja tuhansia kuorma-autoja, joissa oli monimutkaisia ja nykyaikaisia moottoreita, ilman virallista tukea ja, mikä pahempaa, ilman varaosia. Acert-moottorit, erityisesti mallit 15 ja 16, ovat teknologisesti edistyneitä, mutta tunnetusti monimutkaisia. Kun ne vikaantuvat, ne tarvitsevat Caterpillarin erityisosia, ja Caterpillar ei enää valmista niitä maantiemarkkinoille. Markkinoilla on enää hupenevia varastoja tähtitieteellisin hinnoin tai epäilyttävän laatuisia kunnostettuja osia. Yksi ainoa polttoainepumppu, suutinsarja tai moottorin ohjausmoduuli voi maksaa enemmän kuin koko kuorma-auton arvo käytettyjen markkinoilla. Lisäksi monet näistä moottoreista vaativat pakollisia muutostöitä täyttääkseen päästönormit, muutostöitä, jotka maksavat kymmeniä tuhansia dollareita. Yhden tällaisen kuorma-auton ostaminen tänään on sopimuksen allekirjoittamista paholaisen kanssa. On lähes varmaa, että jossain vaiheessa vika jättää sinut mahdottoman valinnan eteen. Maksa korjaus, joka ylittää ajoneuvon arvon, tai lähetä täysin käyttökelpoinen kuorma-auto romuksi, koska 50 senttimetrin pituista osaa ei ole olemassa planeetalla.
Se on epäilemättä suurin ja kallein pyörien päällä oleva painajainen, jonka voit hankkia.